Mukavaa keskiviikkoiltapäivää. Nyt kyllä niin paljon kehtuutta, että jaksa ruveta mitään erikoisia sapuskoja vääntämään. Niin ihan tämmönen perinteinen kengänpohja pizza, meetwursti pizza. Joo. Pistetään myös vähän semmoista tuninkia tähän kiekkoon. Tässä on Valion Oltermanni täyteläinen oikea alkuperäinen kermajuusto. Siitä vähän juusto. Noin. Tää on muuten tosi hyvä juusto. Joo, ja ei kun mikro. Katsotaan, minkälainen sitä kehkeytyy. Siitä sitten vähän herkkuja kanssa. Jalaa peenuja. Joo, maistellaanpas. Aivan helvetin kuumaa. No, nämä on näitä mikrolettuja. Kyllähän tää nyt syöpi. Nämä jalapenet kyllä tosi hyviä. Joo. Kyllä pistetään tämmöiselle meetwursti pizzalle niin 3/5. Kengän pohjalle tulla. Juu. Jatketaan harjoituksia. Me lähdetään käymään tuolla puistossa Rokin kanssa.